Tervetuloa uuden Kawasaki-videon pariin. Tällä kertaa päästiin ajamaan vähän tämmöiselle motocross-tyyliselle paikalle. Eli tällä hetkellä mä oon Pollarin radalla Mänttä-Vilppulassa ja tänään pitäisi testata, että mitenkä kaksipuolikas Kawasaki täällä kulkee. Morjesta vaan kaikille. Se olisi uudet päivät, uudet kujeet. Kawasakin kanssa ollaan ajelemassa tällä kertaa täällä Mänttä-Vilppulassa Pollarin motocross-radalla. Lisätietoa löytyy videon alapuolelta linkistä msmk.fi. Lähdetään tästä vaan ajamaan sitten. Eli ajosuunta on täällä tällainen. Katsotaan mitä tässä tulee. Tää on todella pehmeä rata kuulemma. Mä luulen, että tää tulee tänään kaaduttua, mutta toki tällainen hiekka on kyllä niin pehmeetä, että se ei haittaa. Ensimmäiset kierrokset varovasti tutustuen, että mitä täältä löytyy. Aikamoista muhennasta kyllä. Voin melkein nyt väittää, että ei ole kyllä aloittelijalle kaikkein helpoin rata. Ainakaan tässä kunnossa. Ensimmäinen kierros takana ja huhu. Vaatii paljon keskittymistä kyllä tällainen ajo. Ja kuulette, en paljon viitti kääntää yli tyhjäkäynnin kierroksia. Mutta on hyvä. Kaksipuolikkaassa on sen verran vääntöä, että pystyy ihan aloittelijakin vetämään niin kuin yhdellä vaihteella koko rada. Huhhuh. Aikamoista kyytiä kyllä. Voi sanoa, että on kyllä raskas rata ajaa aloittelijalla. Jaha, vedot jatkuu, eli kaksi kierrosta takana. Mä oon aivan poikki jo. Eli kun tosiaan mä oon lähinnä harrastanut sitä mökkitiellä kruisailua täällä Kawasakilla, niin se ei oo ihan niin raskasta kuin mitä tää täällä on. Ja vitsi, tossa oli monttu. Eli tää on oikeesti aika raskasta aloittelevalle kuskille. Eli mä oon tässä nyt vuoden aloitellut harrastusta. Eli pyörä on ollut itse asiassa yli vuoden jo, hieno homma. Hieno homma. Ja nyt jos sais taas ajohommat luistamaan. Ei tässä ole muuta kuin lähtemisen vaivaa aina. Mutta tää nyt sattuu olla aika lähellä keuruuta tää rata. En osaa vielä noita hyppyjä kunnolla. Pitää niitä harjoitella. Tää on jotenkin kiva mutka. Ja vaan heti mutkan jälkeen taas pomppuja. Se on ehkä ihan hyvä juttu, että en oo itse kauhean rämäpää. Malttaa ottaa tälleen rauhassa. Ja maltan kuvata vielä videollekin, että ei tarvii olla ammattilainen heti kun aloittaa. Kun on pystyssä pysyä ja pääsee radalla eteenpäin, niin se on mun mielestä ihan hyvä lähtökohta. Eikä pystyssäkään tarvitse välttämättä pysyä. Nää ulkorataa pikki. Pikkumies vetää kovempaa kuin mä tommosella 65-kuutiosella kotarilla. Hauskaa ajella täällä pikkukotarin perässä. Ei oo kiire mihinkään. Hui, näettekö? Ensimmäinen kunnon hyppy voisi väittää. Ja taas mennään. Viisi kierrosta takana, eli kuudes kierros käyntiin. Toistaiseksi en ole vieläkään kaatunut. Eli se on saavutus. Vähän pyöriteltiin tuossa Kawasaki ilmaruuvia. Katsotaan, että jos ei olisi ihan niin tukkonen enää. Me olemme vähän liian rikkaalla kuin liian laihalla. Koneremontin jälkeen ei ole vieläkään kovin montaa tuntia ajettu kuitenkaan. Mm-hmm.
pomppuja riittää ainakin tällä radalla. Vetoja taas. Eli pidettiin tässä semmonen 20-30 minuutin juomatauko, jäähyttelytauko. Eli kyllä tää on aika hikistä touhua. Eli jos haluatte jonkun oikeesti raskaan urheilulain, niin tää on kyllä varteutettava vaihtoehto. Rossipyörällä kruisailu. Kaksipuolikas vääntää aika hyvin, niin tää niinku ei ihan vaan tosta teho lopu kesken. Ajetaan semmonen 3 kierrosta taas, niin saa vähän tätä reeniä eteenpäin. Ja kyllä mukava, kun täällä on vähän nuorempia ajokavereita, niin justeus pysyy jotenkin heidän perässään. Pointti on lähinnä se, että hauskaa voi pitää, vaikka ei olekaan mikään synnynnäinen ammattilainen. Tossa pitää olla varovainen mennä. Tossa on aika syvää tommonen kuin monttu. Alkaa pikkuhiljaa vauhti löytymään, mutta toki varovasti silti tulee otettua. Kawasaki käy aika rikkaalla. Niin kuin varmaan videot kuulette, ei se oikein haittaa, mutta voi sitä vähän selvitellä. Pikkuhiljaa alkaa käsissä tuntumaan, että täällä on tullut ajettua. Tarvittaa varmaan sitä, että tän kerroksen jälkeen pitää käydä varmaan poistamassa vähän makkaraa. Vähän ulkoreunaa välillä. Aika moista. Nyt pitää varmaan käydä makkara paistaa. Enduroakin pitäisi melkein joskus käydä nyt kokeilemassa, kun on päässyt vähän tähän motocrossin makuun. Se Roosin pohja, missä on joskus tullut ajettua, niin se on vähän niinku enduropaikka. Ei ole virallinen niinku endurorata, mutta kyllä siellä nyt kelpaa ajella kuitenkin. Juu, nyt täytyy paistaa vaan juustomakkarat nuotiolla. Pitää vähän taas taukoa vaihtaa. Huhhuh, hyviä hommia. Jaha, makkarat on syöty ja lähdetään taas jatkaa vähän seikkailuun. Mä luulen, että voitais ottaa vielä pari kierrosta ja lyödä sitä video purkkiin. Eli ihan mielenkiintoista ajaa vähän tämmöstä niinku motocross-radan tyylistä. Mun mielestä tätä vois melkein tituleeraa jo motocross-radaksi. Alkaa pikkuhiljaa rata kuivuu. En tiedä, että alkaako sitä pöliseen kohta. Eli yöllä tuli aika hyvin vettä. Ja sen takia ei oo kauheesti hiakka pölissyt tänään. Joo, hussekuski alkoi tossa vähän valittaa, että käteen sattuu vähän. Niin, kyllä tässä jotenkin mullakin on vähän sama, että kierrosta ei oo vielä tullut ajettua ja kaasukäsi alkaa pikkuhiljaa jo kipeytyy. Ajoi. KTM on pupoksissa. Yeah.
kokeilla ottaa pari vikaa hyppyä hyvin. Aikamoista hommaa kyllä. Kyllä tässä alkaa aika nopeasti paikat puutumaan. Ei sitä oikein huomaakaan, kun yhtäkkiä käsi on niin kipeä, että ei veena pysty enää sormia edes koukista. Nyt on ainakin tullut testattua ihan motocrossia. Eli ennen en oo tällaiselle radalla ajanut Kawasakilla. Taas uusi sulka hattuun ja uusi kokemus koettu ja video totta kai sitä myötä tehty. Eli mä päättelen sitä video tähän. Jos on hyviä ajovinkkejä tai ajopaikkavinkkejä, niin alakerrasta löytyy kommenttiosio. Eli sinne vaan ja ei tätä enää jaksa. Noin 10 kerrosta tullut ajettua ja aivan poikki. Palataan taas jokin päivä asiaan uuden videon merkeissä, jos tältä erää näin kuvia. Ja näihin tunnelmiin. Kiitti, hei.